Hirvi. Hän Batman läskillä on nyt testissä joku tämmönen Underberg. Tämä on tämän luontaisia yrttejä ruoan sulatukseen. Jaha. Semmosta. No, sieltä. Ulla. Ja avataanpa. No, kyllä yrttisen tuoksusta. No, kipis. Yskän lääkettä. Hyvin. Yli pahaa yskän lääkettä. Tässä rohkeasti vaan kerralla ja maistelemalla. Kettäisi kiduus vähemmän aikaa. Väkevää. Sinne se meni. Yksi kautta viis. Ei ole herkullista. No nyt ja mahalaukku marinoitu yrteille. Ja varmaan kohta peräsuolikikko tulee pian. No, mutta jotta ruoka tai mikä juoma tuo nyt onkaan, eikä tuo on ruoan jälkeen tarkoitettu, menkö nyt ruokana. Oli liian terveellistä, niin otetaan pieni ömenämehu. Oi. Tekipäs sen höpö. Noin. Oikein hyvää iltapäivän jatkoa kaikille. Se on morjesta.